Hei vaan kaikille ja tervetuloa pelaamaan taas Among Usia. Tänään pelaillaan rooleilla ja pidetään aivan sairaan hauskaa. Tinkimertsi on nyt saatavilla, joten mä laitan linkkiä tonne alas nettikauppaan. Pidä huoli, että teet tilauksen tän ajan sisällä, jolloin aivan varmasti saat itsellesi oman. Jaas! Ei vitsi! Meidän pitää äänestää kokki ulos. Ai me mentiin tänne. Mitä tapahtuu? Onks muutkin jossain? Mitä äsken tapahtuu? Käyttiks joku sitä kelausta? Joo, mut nyt me ollaan jossain pilvessä. Mä yritän mennä alaspäin. Hei, tulkaa alaspäin. Siis mitä tänne tänne ei pääse. Ei. Tää vähän Ei! Hei! Toi oli nyt joku serifi tappo tohon avaruuteen. Ei hyvänä. Miks täällä on näin paljon tehtäviä? Mulla menee miljoona vuotta saada nää kaikki tehtävät, kun mä oon trankki. Et jos mä painan oikealle, mä menen vasemmalle. Jos mä painan ylös, mä menen alas. Tää on maailman hirvein. Armoris 2. Noniin. Kivaa. Moi Regi. Kenet oot tappanut? Miks tää on näin vaikeeta tää liikkuminen? Maailman nopein valojen korjaus, kuulkaa siitä. Oi voi. Siis mun tarvii miettiä ihan niinku supervaikeasti tää mun liikkuminen. Aaaa! Täällä ei tapahdu mitään. Oh no. Tai me millään siis ylös. Vaktorin ruumiin tosta käytävältä. Apua. Ja Tinke oli painamassa sitä juttua, ja Skoppi on joku ihmeen, mikä moottoriauto ikinä ookaan. Moottoriauto? Ralliauto. Mikä oli? Siis kiitä ja liitä, aivan sairaan nopeaa tuolla. Siis Skoppi on nyt tää nopea tyyppi, meikä yrittää vaan selvitä täältä mun 2 promille humalasta, niin Voi ei. Mä annan Skoopille nyt impovoiton, jos se on Skoopi. Mä ainakin laitan tälle. No voi nyt räkkä. Tämä oli huono valinta. Sen mä myönnän, että joo, mä hypin venteissä, mut mä en oo impostor. Mä siivosin niitä. Mä hypin ventistä venttiin. Mut minä en ole impostor. Voi kuule, kanansaraatit ja full all in. Oh my god! Ei oo todellista. Ei, mä oon iso. Mä oon iso. Ja mä oon rakastavainen. Nomi, missä sä oot? Niin. No se oli nopein läpi ikinä. Mä en tajunnut, että okei. Okay. Mulla oli vaan semmonen iso punainen nappula, jolla painoi sitä. Sepe. Okei. Okay. En kannata ihan jokaista nappulaa painaa, mitä siellä saa näkyy. Sä olit vissiin button barry ja sit sä käytit sen nappulaa. Hei, mä oon jättiläinen. Tää on hauskaa. Se on hauskaa. Mitä sillä jättiläisellä pystyy tehdä? Hitaasti liikkuu. Se on kyllä meitti. Se on kyllä meitti. Kiitos. Mutta oli siis paras nappi hetkeä. Paras nappi hetkeä. Oh, Nami! Nami! Love you! Oot rakas. Pystytään puhuu. Oh no! Missä sä oot? Ei, sieltä tulee toinen Tinke! No! Ei! Oh, jengi nopea. Tää on ongelmia ohjaamisen kanssa. Robo on impostor. Noniin. Hitsi! Mä olin just silleen, että joo, me voitetaan tää. Me ei kuolla, me kuollaan heti molemmat. Oh my god. Okei, eli nyt meidän tehtävä on siis laittaa venttejä. Oh my god. Ja täällä Namin kanssa ihan laitetaan. Joo, on. Mielorot on tosi sekaan. On, se sekoittaa pakkaa vähän. Se menee vetää taakse, kun mä sille murinaan. Aika sata varmaa, että
tää vois olla Pac Banderus. No ei ollu Scope. Pac Banderus. Ja mä olin jatkanut sinne ylöspäin, mä näin kun Nette koukkas sinne takaisinpäin. Että mä jatkoin matkaa, et en tiedä. No mä ainakin äänestän Pac-Pau. Byy. Onko tää Pac-Pan eka impameli tässä mapissa? No oli! Oi ei! Eikä! Toivottavasti hei, jos sä oot kerran impostor, niin sä voit olla useamminkin impostor. No ehkä! Tää algoritmi toimii niin. Hei, tää on nyt paha. This is bad. This is super bad. Hoi hitsin pimpulat. Ei, tää on nyt tosi vaikee. Miten mä ikinä en nami kulkee nyt koko ajan munkaan. This is bad. Tää on nyt paha. Ei, tänne ei voi tehdä mainii. Okei, mä menen toiseen suuntaan. Maini. Oh, no. Okei. Tää on paha, tää on nyt paha. Joo. Okei. Okay. Tää oli hyvässä piilossa. Oho. Ja Scopin roomissa on kyllä tosi vanhakin, koska Vital Selma on ainakin joo käynyt kattoon. Niin. No mietinkin, että mä Scopin nähnyt koko roundina. Missä pistoolit pistetään, kato hyllyy. Niin tota... Ai siellä takana? Se on siellä kulman takana. Okay. Korjaa. Mä en oo siellä Namia. Ei, ei voi olla kyllä Nami. Mä oon ollut Naminkaan niin paljon, että... Niin. Ei, onks, jälä, koska, ei, hei, onks mahdollista, että Vaktor on jesteri? Miksi pitää skippaa? On. Juu, skippia. Mä äsken skippasin. Mitä me tehdään, skippia vai Vaktoria? Skippia. Mitä? Vaktor on jesteri. Joo. Hyvät skippasit. Huhhuh. Se oli lähellä. Ei, tää on nyt tosi vaikee. Nyt hei. Joo, vähän ovii tosta kiinni. Mä oon unohtanut sabotaasit ihan täysin. Olis pitänyt ehkä laittaa tuonnekin piiloon paremmin, mutta... Joo, okay. mä sanoin, että Nami on meidän impostor. Mä sanoin se viime rundille, mutta ette uskonut mua. Ei, mutta Nami on voinut tappaa mut vaikka mä kuinka monta kertaa. Paljastan, että minä suojelen Tinkeä selviin avuin. Minä olen medic. Mun kohde. Ei mulla ollut kohdetta. Mä en usko, että on Nami. Jesteri. En mä halua äänestää Nami. Ei me kuunnella äänestystä. Älkää sitten! Se olisi vaihtoehto, että mä haluan. Varmaan impone. Joo joo. Niin säkin olit varmaan impo, kunnes sä äänestit ittees. Onpas kivat värit, jotka skippas. Jesus Christ! Niin, koska vittu mä en saa tapettua ketään. Tää kill cooldowni on niin saakeli pitkä. Oh my god! Who is it? Tohon... Ja tänne. Tule tänne. Snitchi, tule tänne. Se on tuolla. Noni, tule tänne sieltä. Ei hitto! Tule tänne sieltä. Nyt se tulee. Voi vittu. Jees, se seurasi mua. Mä tarvitsen vähän puolustajia mukaan. Ei, sä olit sinä! Jep, mä siis tarkoituksella jarrutin, että Vaktor meni mua ennen. Ja tota... Älä jaksa! Ai. Tota, Tinkä on valitettavasti impostori.
Siis mä ootin ihan sikakauan. Robo tuli napille varmaan 1 000 000 vuotta sitten. Mä tapoin sen siihen. Sit mä olisin, ei, snitsi on olemassa. Sit mä olisin, oh no, mä otan täällä. Mäkin tiesin, että siellä on ruumis. Kyllä mä katsoin adminin, mä tiesin, siellä on 30 vuotta kaksi ihmistä. Ja kaikki muut kolme liikkuu yhdessä kitsen. Hei, mulla oli hyvä suunnitelma. Mulla oli hyvä suunnitelma. Mä oon maineri. Mä pystyin heti tekemään ventin siihen viereen. Mä olisin mennyt siitä piiloon, mut ei sitten. Mikä toi engineer on siis? Oh my god. Hei, me ollaan medikki. Me annetaan nyt suojaa. Me annetaan nyt Namille suojaa heti. Ja sitten 4. Ja sitten 5. Woo! Sairaan hyvä. Moi kokki ja Ryki. No, what the heck? Kuka olisi uskonut, että käveleminen on näin vaikeaa? Siis, okei. Nyt tapahtuu jotain maailman omituisinta. Mitä tapahtuu? Minä, kokki ja Riki oltiin kargobeissa. Me juostaan kokin kanssa vessojen ohi. Tulee Time Lordi. Ja on siis sähköt mennyt. Mä oon okei, no hei, tää on hyvä, koska sit mä pääsen heti sähkökaapille. Mä menen sähkökaapille, tuun oikealle. Kokki näyttää tekevän itsemurhan. Siinä ei ole ympärillä yhtään ketään. Ja kokki vaan kuolee. Näkymätön impostor. Okei, eli tää on sit varmaan... Tää on Regi. Tää on pakko olla Regi. Mä oon tällä hetkellä tuolla melkein vitosella. No mä oon vitassella tällä hetkellä. Tää on kuollut ja reportattu Instana, mä oisin sanonut self-reportti, mutta... Tää on Regi sitten, koska se on sit ollut siinä ihan meidän ytimessä. Mä en tiedä, onko Tinke nyt panikin sit self-reportannut. Oikein, nyt mä vannon. Mä tiedän, että mulla on joku impoääni ja mä oon semmonen paniikkihuhuja, mutta nyt suhtukaa tätä. Tässä voi olla myös se, että se on ollut näkymätön ja se on joku ihan muu. Niin. Tämä on sekavaa. Skouppi. Pihvi, tomaatti, salaatti. Huikeeta. Onks Robo taas sairaan nopea vai mikä homma? Mut mulla on hyvä juttu siinä se, että nyt mua ei haluta tappaa, koska mä oon sus. 65965. La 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 la. Täällä on tapahtunut paljon tappoja. Juoksee ihan hirveän kovaa. Ai kuka juoksee? Robo. Okei. Okay. Yeah. Oi, mulla on infoa. No? Mä en edes tajunnut, että totta, koska mä reporttasin edelliselläkin, niin siis... sen tappaja, kokin tappaja on joku, jolla on tumma väri. Eli tässä on niinku tummia väriä tällä hetkellä Roposella ja Regillä. Onko Regin väri tumma? Mistä se tumma väri tuli ihan? No kun mä näen sen. Se on semmonen ominaisuus. Mitä? Mä nyt sanoisin, että tää on sit Regi ja sit tää, en tiedä toisesta, mutta mä sanon, että tyyppi venttaa ja silti mulle tulee ääni. Come on! Okei, mä voin sanoa, mä venttasin Regin eessä, koska mä oon engineeri. Niin, mä jäin miettimään, että miksi sä et käynyt painaa nappia sitten taas silleen, koska jos sä oot impostori, niin sä tiedät, kuka sun oikee impostorikaveri on, niin sit sulla ei tarvii miettiä. Olla noita mekaanikkoja paikalla, joten mä nyt automaattisesti sen takia menet tuhlaan nappiin. Voi rakkaudella! Rakkautta. Pitääkö täräyttää? Täräytäänkö? Tulee! Näytä mulle! Nami on elossa, koska me ollaan annettu sille sieldiin. Missä täällä on? Täällä jossain. Tossa on perfekti. Se meni siis oikein. Regi oli oikein. Hyvä minä. Okei, se on Nami tai Scope. Noniin. Niin kuin mä arvelinkin. Noniin, okei. Eli... Mitä tapahtuu? Nami. Ei. Onko Nami? Onko Nami? Kerro vaan rohkeasti. Mitä ihmettä? Kerro Nami, kerro. No joo, mä näen Robon, että se tulee tuolta ventistä, mutta
No jos se on engineer, niin ei siinä siis, sitten mitään. Sori, mä tulin ventistä Namin eteen. Mä hyppäsin ellet takas. Sä ois noin paniikissa. Mä hyppäsin takas ja Nami hyppäs perässä. Siis onko me nyt antanut Shieldin saakeli impostorille? Annoit sä Namille? No annoin. No niin. Vähän kysyä. Mammas kiittää. Se antoi sulle viime ruudun. Niin. Annoin. Oi, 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 oi. Oh, niin, nyt mä voin mennä vintteihin. Tää on niin hito random. Ei, miksei ne tuu kattoo? Joku näkymätön tappo tinken mun eteen. Okei. Okay. Hei, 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 ja meillä on sheriffi rooli täällä. Tähän mä oon kuollut aika monesti, kun mä oon tähän mennyt ekana tekemään tehtävää. Semmonen siitä. Valtis on 2. Yhtäkkiä kokpitis. Meinaan no. Just kans reporttaa Namikon ruumiin. Ei siis maailman paras! Meikä on admin pöydällä, katon että Valtista tulee kokpittiin ventistä. Mä menen venttiin ja tapaan seriffinä. Joo, Vaktor oli impostori. Miten sä voit mennä venttiin? Ei kun mä olin niinku ventin päällä. Okei, mutta Namiko on kuollut tonne timanttihuoneen siihen oviaukolle. No se selittää, no, se selittää ventti. Joo, Vaktor on voinut tappaa sitten. Tää oli ehkä maailman hienoin seriffi laukaisu minulta. Ai hits. Ei mitään, ei. Se oli hienosti tehty. Mä annan kiitoksen. Ole hyvä, ole hyvä. Nyt mä voin kuolla ihan vapaasti, voi tappaa. Nyt oon ylpeä itseestäni kyllä. Kitchenissä on nyt kyllä aika pitkään joku. Scope tekee tossa. No totta. Ainut joka tuli täältä missä kuoli tuoreeltaan on Regi. Regi joo. Siis tosiaan seurasi mua aika sustasti. Tullut sieltä, mutta Nette tuli sen verran ajoissa, että taisi olla jo ehtinyt tulla pois sieltä, kun mä näin kun Roponen kuoli. Mä myönnän, hei, mä klikkailin nimiä tossa ja se vahingossa äänesti. Ja siis, tää oli täysin vahinkoäänestys. Siis 100% vahinkoäänestys. Juu, juu. Mut, Tää oli aivan oikeesti vahinko. Kokki, älä selitä. Harmillista, että oli seriitti vastassa. Siisko, mä venttäsin vielä niinku takas. Mä venttäsin eka kokpitti Voltista, sit mä venttäsin sinne Viewing Deckille. Mä ajattelin, että mä menen takas, koska toi kamo loppu. Mä haluun nähdä, ketä siinä oli. Niin joo. Kiitos tosi paljon, että katsoit videon. Laita peukku ylös, jos tykkäsit, ja muista alhaalta tilata kanava. Ota somet haltuun, ja me nähdään seuraavassa videossa. Joten siihen asti, heippi hei!